Okei. Mä menin ja ostin tämänlaisen paketin. En tiedä nyt miten se näkyy tuossa kamerassa, mutta siinä on tämmönen LED-nauha ja se vaihtaa väriä. Siinä tuli jopa kaukosäädin mukana, jossa voi vaihdella sitä, minkälaista väriä sieltä tulee, minkä väristä, millä tavalla ja miten se muuttaa sitä väriä ynnä muuta. Niin sellainen nauha on täällä. Onko tässä nyt noin 3 metriä? Ja tarkoitus olisi laittaa tämä näin, niin tänne mun televisio ja muiden medialaitteiden taakse. Tuossa, mitä mä nyt ostin, niin siinä tuli myös tämmönen jatkokappale mukana. Tällä jatkokappaleella sä pystyt liittämään enemmänkin näitä valoja. Ja pystyt myös katkaisemaan tuon nykyisen. Että tää on yhteen pötkö, se on tämmöisessä pussissa. Tää on tämmöisessä filmi kerässä täällä ja se on ohutta LED-nauhaa, missä on teippi. Et sen saa sit suoraan liitettyä. Ja tää on aika tämmöstä ilkeän näköistä siinä mielessä, että ne ledit on vaan tässä tämmöisessä. Olisiko tää muovi nyt jotain kumin kaltaista, että se on täällä suojassa. Tämmöset pehmeet, että tää taittuu helposti ja niin päin pois. Ja mä oon miettinyt, että mä laitan sen tähän näytön taakse kiinni samalla tavalla kuin noi vanhat oli. Mutta nyt kun tää on vähän pidempää, niin mä ajattelin, että mä laitan sen täältä jotenkin. Että se alkaisi. Täytyy katsoa tosiaan, että miten tää nyt kaikista parhaiten menis. Et pitääkö tää katkaista, että jos on tommoset omat kohdat, mikä katkoa. Ja niinku tossa esimerkiksi siinä on tommonen kohta. Niissä on saksien kuva ja siinä on tommoset liittimet. Niin niistä kohtaan tätä voi sitten katkaista. Onko tässä nyt semmonen 40 senttiä? Eikö itse asiassa kyllä tässä on vähemmän yhteen katkaisukohtaan aina. Siis tässä on itse asiassa enemmän näitä. Tässä on tämmösiä, olisiko tässä 10-5 senttiä. Ja sitten aina tulee tommonen mahdollisuus katkaista tää. Tää voi hyvin pieniskin paloissa tehdä, jos niin haluaa. Ei tää huonoa. Tää maksoi Lidlissä 16,90 €, jos muistan ihan väärin. Ja kyllä kannatti siinä mielessä. Ajatellaan vaikka Ikeassa, niin samankaltainen systeemi niin maksaa monta 10 € enemmän. Siellä se on joku 30-40 €. Joo. Nyt pitäisikin sitten alkaa tosiaan miettiä, että halutaanko me tää katkaista. Että me laitetaan reunoille ja ylös. Niin. Kannattaisiko tää oikeesti tehdä sillä tavalla, että mä vetäsen sen tähän. Ja sit näihin reunoihin, mutta en tonne alas ollenkaan. Et musta tuntuu, että se riittää kyllä, että ihan niinku noi aikaisemmatkin antaa aika hienon efektin tohon seinään. Niin sekin on tarkoitus tässä, että tää niinku loistaa tohon seinään ja sit seinä tavallaan niinku hohtaa vähän sen. Mut eiköhän se riitä, että se tähän tulis. Ja sit täällä on noin painikkeet vielä, niin ne on tossa edessä vähän, että me ei saada ihan reunaan asti näitä laitettua, että ne pitää laittaa vähän sisemmäksi. Mut se tuskin on mikään ongelma, katsotaan täältä toiselta puolelta. Täällä on samankaltainen sydämi. Sinänsä kyllä siinä sitten tulee nää HDMI-kaapelit ynnä muut niin eteen jonkun verran. Mut ei tosiaan paljon. Nyt on taas satasen edittiohjelma huutanut. Mä hain tämmösen. Ja tällä otan nää pölyt pois, jotta se liima pysyy tossa pinnassa kiinni. Kyllä mun melkein pitäisi saada se niinku katkaistua. Hitsi vielä. Tulee niinku tuohon noin. Tosta tohon.
Ja mun pitää laittaa se alas, että mä saan sen virtaliittimen menee alhaalta. Toisaalta mä haluan sen kyllä tuolle toiselle puolelle. Joo, mä laitan sen tuonne toiselle puolelle, että se menee just niin kuin mä haluan, ettei sit rupee myöhemmin ärsyttämään. Eikä se mitään haittaa, vaikkei se ihan tos reunaa pitkin meekään, että se menee vähän niinku... Nousee tossa yhdessä kohtaa vähän korkeammalle, nyt et oo nyt nähnyt mitä mä teen, mut mä laitan sitä tohon kulmaan. Jumalista, se on siellä. Sit vielä tämä tästä alas. Ja nyt tulee taas tämmönen ruma kulma, että se käännetään. Mut se ei haittaa, se voi jäädä tolleen. Sitähän jää vähän se ylimääräiseksi. Kuis paljon sitä jää? Sitä jää kyllä aika hemmetin paljon. Katsotaan uudelleen ohjekirjaa. Kuinka me tehdään se katkaisu, jos me sit katkaistaankin se. Missäs tässä nyt on lähin poikkasemiskohta? Se jää kyllä aika turhan. No voi pelkätä. Se jää vähän tyhmästi, mutta mä voin sen ilmeisesti kyllä sit kääntää. Mut poikkastaan se tosta. Se on nyt kiinni sit täällä, niin kuin mä oon halunnut tän. Nää reunat on nyt vähän rumasti tossa, mutta... Käännetään teitä. Ja ne kääntyy tolla tavalla. Mut mä en tiedä, eikä se haittaa mitään. Siis eihän se nyt... Kun eihän näitä niinku kukaan katso. Näitä ei oo tarkoitus kukaan katsoa suoraan. Niin, mitä haittaa silloin, että se kääntyy vähän tolleen, että mitään väliä. No näitä pitäisi vähän niinku... Näitä kohtia tässä niin... Vahvistaa ilmeisesti varmaan ihan tavallisella teipillä. Että se niin... Ettei tää lähde niinku aikojen kuluu semmoset pölypääsee tonne, niin se ei lähde nousemaan. Lähde nostaa sitä pois, koska tää nyt ei hirveen tehokas oo tää muovi. Sit pitäis laittaa kiinni, joo. No meillä on laitettu valmiiksi kaikki nää. Täällä on se äänianturia ja näin poispäin. Käännetään teidät tuohon toivomaan parasta ja nauramaan. Tää vielä noin. Näette sen nauhan. No niin, nyt se on niinku off ilmeisesti. Laitetaan on. Okei. Näin kävi mulla, kun me testattiin tätä näin, niin me laittiin tää eka väärinpäin. Koska se menee myös väärinpäin toi nauha. No niin. Tää tosi nopeasti niinku muuttuu. Ja tässä on sit vaihtoehtoja. Aina kun ääni kuuluu, niin se tekee erilaisen efektin. Pam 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 pam. Aha, nyt tää on ilmeisesti, kuinka herkästi se ottaa sen äänen, niin nyt tulee näin, kun täällä on tämmöset painikkeet kirkkautta ja niin, tai niinku kirkkauden sääli, niin tää on ilmeisesti niinku tavallaan volume myös sit näillä. Miten herkästi se ottaa tämän äänen. Joo. Eli jos mä nyt laitan sitä tosi paljon, niin... Ekoho. Joo. Eli... Mites mä saan sen, että se otti kaiken äänen? Siis puheenkin. Puhe. Joo. No mut tämmönen mulla nyt on sitten. Ihan siisti. Täältä tähän.